se on kuinka ihana. Särki, sääski.
Le locazioni là. Mitä ulkona on? No sato vettä. Niin on. Juhannusviikolla ennätysmäärä koronarokotteita peräti 400 000 annosta. Tällä jo ensi viikolla Suomeen tulee 320 000 annosta ja vielä juhannuksen jälkeiselläkin viikolla 290 000 annosta. Pfizerin rokotetoimitusmäärä kuitenkin... Muistatko niillä jossain? Onko se hauska? On se apua. THL:n johtava asiantuntija Mia Kontio kertoo, että Pfizerin toimitusmäärä olisivat... Katso eten painilo. Katsokaa eten painilo. Näette sen. Onko tämä pelottava? Tää hauskaa. Enää mitään. Äitikin on vähän lampuun.